Herra Kafkin, tehtävä suoritettu. Toinen käsi poikki, mutta ei se mitään. Mikä on se arvo tehtävä, herra Kafkin? Mikä oli edellinen tehtävä? Soittokunnan johtaja on kaatunut. Herra kapteeni! Tilanteetta ei voi auttaa ennen. Herra kapteeni, antakaa minun yrittää! Minä teen parhaan! Kiitosta sinulle jumalattomasti, vanha sotaratsu. Kiitos jutuistasi. Kiitos. Kiitos. Rakkaat katsojani, näin se on ikävä kyllä todettava, että niin se päättyy tämäkin ohjelma aikanaan. Olen pahoillani.